Huikkolan tila. Avoimessa peltomaisemassa Heposlantien varressa sijaitseva Huikkolan tila on vanha kantatila 1915-luvulta, joka on ollut meidän suvun omistuksesta vuodesta 1822. Vanhan tilan päärakennus tuhoutui tulipalossa 1688. Alkuperäisessä asussa oleva nykyinen päärakennus valmistui vuosina 1909–1911. Tila oli Ruotsin kuninkaan ratsutila numero 17, eli Rustholli. Viimeinen tilalta lähetetty sotahevonen oli Ruija-niminen tamma, joka oli jatkosodassa, mistä se vielä kotiutui kotitilalle. Uusi navettarakennus on valmistautunut 1927. Huikkolan tilalta on siirretty tuulimylly Saarikylien Haavistoon häälahjaksi 1902. Nykyisin tilalla on jäljellä noin 200 vuotta vanha aitta ja tallirakennus.